pienessä huoneessa tyttö huutaa, miksei kukaan voi auttaa. Ja kuulla, kun tytön maailma romahtaa. Tyttö miettii, miten tätä paska enää jaksaa. Yksin huoneessansa, yksin aina yrittää tapaa sen pahan, mikä sisällä painaa. Kysymys vaan kuuluu, riittääkö aika, riittääkö tahto jatkaa ennen kuin itse on vaina. Paras ystäväkin lähti ja jäljet jätti, hänen nimensä on kirjoitettu kauas tähti. Jätkäkin petti ja yksin jätti kuolee. Kumpaa joku välittäis, vois kääntyy jonkun puoleen. Mut ei kukaan välitä, ei kukaan käsitä, ettei mun oo ketään ja se mun sydämen lävistä. Fajalla on putki päällä, mut silokku paskas. Yritän rukoilla, mut ei kukaan mulle vastaa. Pitkä matka edessä, silmät vedessä, tyttö huutaa, ei voi vaihtaa suuntaa. Kuka auttaa? Tyttö raukkaa. Kuka tukee? Kun tyttö suree. Kukaan ei auta, ei välitä paskaakaan. Ei vaan näet, nyt on iso seinä vastassa. Tyttö kävi lääkärissä, nyt se on raskaana. Yksin joutuu kantaan koko vitun taakkaansa. Sen ylitse ei pääse, ei sitä voi kiertää. Ei mulla oo enää mitään, mutta silti kysyn vieltä. Katsotaan jos onni vielä joskus muuttuu hyväksi. Ja kyneelten virta muuttuisi mun lyijykynäksi. Jolla skriivan tytön tarinan aivan alusta. Ja aurinko paistas valoissaan aloistas musta. Kuukausi kulunut, mut mikään ei oo muuttunut. Vaan pari frendi suttunut ja sydän lisää murtunut. Seuraava aamu, no mitä vittuu, mutsi ei hengitä. Kynä tippuu, kun kerran silmät sulkee, voi pois kokonaan nukahtaa. Ei kuolema voi paeta, se on vaan silkkaa faktaa. Pitkä matka edessä, silmät vedessä, tyttö huutaa, ei voi vaihtaa suuntaa. Kuka auttaa? Tyttö raukkaa. Kuka tukee? Kun tyttö suree. Rakas päiväkirja, ehkä sä ymmärrät, miks mun on mentävä. En mä kylläkään kanna kenellekään kaunaa, tän nyt vaan meni näin. Rakas faija, on pahoillani eritän ja mut siis siellä taivaas. En suokaan unohda, mä toivon, että taivaan portilla vielä sut kohtaa. Mun pää ei enää kestä tätä tuskaa yhtään enempää. Siksi nyt on aika katso taivaaseen ja lähtee menemään. Purkillisen unilääkkeitä ja ibumaksia. Tää havittelee taivasta ja kädet saksia. Ei enää mikä auta, ei nosta pinnalle, vaan hukuttaa mut surun kauas pinnan alle. Tyttö löytyy aamun sängystään, hymyilee kauniisti. Kyynelet valuu poskella ja ranteet auki. Ei enää koskaan hengitä, ei koskaan puhu. Ei koskaan enää tässä samassa sängyssä sä nuku.